7,6 metriä syvyys tässä. Nyt ollaan tämän Hankoniemen ympäristön syvimmässä paikassa. Ja kohta katsotaan, mitä tuolta syvänteestä löytyy. Löytyykö sieltä elämää? Nyt näyttää, että veden pinnalla on tämmöistä lillua pientä hiutaletta jotain. Ei se ihan sinilevältä näytä, mutta jotain kukintoa tuolla jo on. Tässä jokaisen itse merentutkijan perusvälineistöä, tämmönen Gladius Mini, vedenalainen drone, jonka mä meinaan nyt lähettää tonne syvyyksiin, 77 metrin syvyyteen, katsomaan, että minkälaisessa tilassa tää meri tällä hetkellä on. Hyvin mielenkiintoista. Is connected. Tämähän sujuu näppärästi tänään. Yes. Sinne meni. 30 tuommoista hiutaletta nousee pintaan. Ei hyvältä näytä tää. Di 75,5. Lisätään valotehoja valoheittimissä. Nyt näkyy, että pohja lähestyy. Tuossa on joo, vaaleampi kerros. Nyt ollaan. Mitäs tuolla pohjalla? Tuossa näkyy. Ihan kuin olisi kuollut kala. Nyt käytiin pohjassa. Mikä toi on? Hei, siinä oli jotain elämää. Otetaan vähän ylöspäin. Hei, mitäs siinä on? Siinä oli jotain kiviä, mutta siinä ensimmäisessä kuvassa mä olin näkevinään kilkkejä siinä pohjassa. Näitä pohjaeliöitä, raadon syöjiä. Paljon syvyys, 77,5, mulla on ihan nyt lähellä. Oi, mitäs siinä on? Nyt oli jotain ihmeellistä siellä syvässä. Hei! Siinä oli jotain. Mitä kivenlohkareita. Tuommoisen kun se jäisi kiinni, niin millä sen saisi sieltä ylös sinne? Mikäs tuossa on? Siinä on kilkki oli. Joo. Tosi iso näköinen tässä linssissä. Mikä toi oli? Nyt pitää nostaa. Nyt ei se jää. Hei, on täällä jotain tavaraa. Siis tässä on jotain hylkytavaraa tai jotain. Eikä nää jotain sodanaikaisia dumppauksia. Täällä on jotain ihmeellistä kyllä tavaraa täällä pohjassa. Siis ihan saletti. Okei. Tää oli jännittävä tutkimusmatka. Ja niin kuin mä sanoin, että siellä on jotain ihmisen tekemää. Onko se hylky, romua tai jotain. Mutta nyt otetaan kotiin takas toi. Mä rupeen nostaa ajaa sitä ylös nyt. Joskus mä sukelsin semmoseen hylkyyn. Vähän huonossa näkyväisyydessä, se oli 30 sekon hylky, niin kyllä se tuli sieltä ihan mustasta vaan yhtäkkiä valoheittäjän lampuvalo. Tässä rupeaa näkyy, niin kuin Päivi näkee toi yläosa 30, niin sitten se rupeaa näkee vähän rupeaa luonnonvalo tulee näkeviin. Hei, tässä on ihan kirkasta tässä kohtaa, nyt ei näy sitä hötöä. Se on aika paikallista se hötö. Nyt tässä kohtaa sitä ei ole.
kaikki ei mennyt ihan nyt niin, niin nappiin niin kuin Strömsössä, mutta nythän oltiinkin veden syvyyksissä. Tää nimittäin kaapeli meni veneen potkurin ympärille, koska tämmöisissä syvyyksissä ei tietenkään voi pitää ankkuria, niin kaapeli poikki. 400. Sen hintaiseksi tuli tämä syvänmeren sukellus, mutta nehän on aina pirun kalliita. Päätämme lähetyksen tähän.